No niin, ja video on taas päällä te. Koulutavulla. Niinhän tuo. Työmaata. Oho, minä pierasin. Pirun kuuma täällä on ainakin. Mahtaapas. Mhm. Kuuma, ai vittu. Koittakaa jo päättää, mihin ajatte. Teettekö työ töitä? Ei me päästä tuon reunottaa. Niin kai. Ja tuolla tekee ihmiset töitä ja... Ei kulje linkkiauto täällä. Ei kulje, ei. Sä höpäjät! Kun ei kuulu mitään, kun tuo perkele... Tuo perkele tekee töitä perkele tuolla noin. Se on varmaan... Ai niin, tuo jo oota viies pinkki. Viies pinkki. Ai 16, selvää. Voittahan ottaa kiinni. Ei tänään ole mikään kiirepö.
Jaa, se on ruuan haku, kun mie menen kotiin. Monta pinkkiä mie on tänne oikein näin? Tuo jo kuudes pinkki, mikä tuo. En miten nää siuta saa kiinni, mutta ei se väliä ole, kunhan ne kepin kesos. Seitsemäs pinkki. Onks tuo jo kahdeksas pinkki vai? Kahdeksas pinkki. Kun niitä on kaksi. On 19. Onko siinä pituutsi pinkki tänne päin? Onko samoin tässä? Siinä on jo 8. On 19. Antako on pinkki? Auto Aleksi ajattelit jäähä. Kato, kun katsottiin toisella puolella kävelle. Kyllä se pitää ajaa. Asuuko se mukaan täällä jossa? No mitä hemmettiin se täällä tekee? En mieksäs näin kuuma. No kun se asuu semmosessa kanalatulleen siinä. Se kautanon pello. Se juhlapaikka, se kaatanon pelto, niin se pappila, muistat siellä? Mm-hmm. Siellä
Näin minä olen ymmärtänyt. Hyvä, että saatetaan Pekka tuohon Iso-Kristinan tuo. Minun oli tuosta herran yhden asian hoitamaan. No ei, tässä on, se olisi pitänyt hoitaa aikaisemmin. Meillä on niin kiire, saakeli, kun pitää siivota ja Iida jaksa. Se yksin jaksa yksinään siivota. Ja... Milloin te tuo siivoja? Ensi viikolla. Luki tuo ensi Mennään viikolla. Akustikaan. Viikolla. Isäpäivässä. Jos on moi minua. Nahkoja. Ei kukaan näin kuumalla jaksa siivota yksinään. Viiden pakoisin saipatilaisuuteen. Ajattelin, jos on tämmöinen ollut silloin. Niin huhhuh. Sano, että onneksi oli viidenpäin jakso, pitäisi jo hankkuspaitaa päällä. Kyllä se tiedät. Näinhän se on. Ota tuon saipasopin koko kohdalle. Se on hyvä päätös. Voisko? Onko siinä saipa? Aika pieni ostuhuomaa.